Pekka Atuminen, nivelrikko, lonkkamurtuma, reuma, aivoinfarkti, tasapainohäiriö, spastisuus, uimaus. Palveluun kuuluu apuvälinetarpeen arviointi, sovitus ja käytön opetus. Apuvälineen kuljetus on ensisijaisesti potilaan vastuulla. Lakson sairaala, lääkärikatu 8, V-porrasta ei löydy kartalta, mutta kai siellä on opasteet. Apuvälinepalvelun asiakkaille varatut autopaikat. Ne on kyllä vähän kapeet, ei invapaikkoja. Toi ei voi olla totta. Toi ei voi olla sisäänkäynti. Ei tota pysty kelaa, en mä pysty työntää sua tosta ylös. Siinä on puun juuriin ja pullistaa ton asfaltin, toi kaltevuus. Sairaala-alueella pitää olla esteettömyyden erikoistaso. Hei, täällä on jossain pakko olla esteetön reitti. Se pitäis kyllä lukea täällä alhaalla. Luiskas on käsijohde vaan toisella puolella. Hei, nyt kun mä tuun alas, täällä ei lue mitään, mutta nyt toi käsijohde on taas väärällä puolella. Mä katon kännystä. Ei. Täällä ei lue kuin 8B. Voit sä työntää. Kiitos. Me mennään tonne sisään. Ai, tänne on esteetön reitti. Okei, no sit meidän täytyy mennä takas autoon ja ajaa sinne. Ei ihme, että omaishoitajat väsyy. Pienimmilläkin firmoilla lukee, että missä on esteetön sisäänkäynti. No täällä on hissiä, tunnelia. Ainakin 100 metriä. Aika pitkä matka keppien tai rollaattorin kanssa. Mä en kyllä asioisi täällä yksin. Heks, apuvälineen hankkimisen pitäisi ottaa helpotusta eikä ahdistusta.